Kiitos. Miksi oli siinä makkarapaketin kyljessä? Mulla on paska. Kirja tän mun kaupan mainoskin. Siellä on pizzat kaikille. Kiinni. No ei muuten ollut. Kiinni. Ja ihan turhaa. Kyllä on. Kuussa. Hei helvetti. No nimenomaan. Pienemmälle. Joo. Mitä se pitää sulle? No mitä, onko tyhjä? Perhana sun kahvi on. Juhlamokka. Vittu. Punainen, sehän on helvetin väri. No, erinomainen valinta. Jos se haluaa Sepolle ruostunutta puukkoa tulehtuneesta. Takari. Jonka sinä omistat. Pitäisikö mennä lääkäriin? Ja mä ajattelen repästä oikein kunnolla ja suuravasta ihmislihaa. Sepon suu mailalla. Ja kun Lassi on hoitanut kaupalta ja noin sikanaudet. Aika suoraa puhetta. Suorassa lähetyksessä. Mitä se huhut? Ai huomenta! Mietin vaan sitä, että mitä poliisi mahtaa ajatella, jos sen työntää sillalta alas. Todella kovaa vielä. Missä se sitruuna nyt on? Avaa toi takalisto. Katsotaan. Tarjouslaput on tuolla takahuoneessa, kun meidän kuuluu. Voitko sinä samalla pestä ne munkin housut? Tuli rassattua jos jonkinlaista veijettä ja ei mikään sattuko. Saisit olla vähän varovaisempi. Sitä luulee, että mä ehdin järketä itselleni valkotakkista apua. Mutta asiat ei ole enää niin kuin ennen. Lehtihyllyjä. No niin. Vittu, jos et nyt. Kahvit. Kerrankin hiivaa. Meni kyllä muakin paskata. Oikein hyvin. Miksi? Tää on pikku suu. Monamaret. Ulos täältä. Ja sekö oikeuttaa sua hakkaamaan läheisiäsi? Onko mä ihan varmasti lyönyt Taniaa? Mitä jos ei ole? Pitää varmaan varmistaa. Mä toivon todella, että toi kiikka toimii.